Tervetuloa mukaamme Saksan korkeimmalle vuorelle Zugspitzelle ja kuvan kauniille Eibseejärvelle. Matka Alppien kainalossa Saksassa jatkuu pikkuruisella siirtymällä Mittenwaldista Garmisch-Partenkircheniin. Preanta, laadukkaat tekstilipaino, brodeeraus ja tarroitustyöt. Garmisch-Partenkirchen muistetaan lähinnä mäkiviikolta ja talviolympialaisista vuonna 1936. Olympialaisissa Suomi saavutti 6 mitallia. Suomen menestynein urheilija oli pikaluistelija Birgert Wasenius, joka voitti 2 kultaa ja 1 hopean. Meillä ei ollut vanhat rakennukset tai olympialaisten paikat kiikarissa, vaan paljon korkeammat asiat. Matkaparkki Alpencamp am Wang on suosittu matkaparkki, tosin nyt superahdas, kun yli 7 metrin autot laitettiin pienemmille autoille tarkoitettuun alueeseen. Syy tähän oli maailman suurin BMW Bike-tapahtuma. Täällä on ystävällinen vastaanotto, nykyaikaiset WC-tilat ja ravintolapalveluita. Linja-autolippu paikallisliikenteessä sisältyy matkaparkin 26 € vuorokausihintaan. Nyt meillä on takataskussa juna, gondoli, lippupaketti Saksan korkeimmalle vuorelle Zugspitzelle. Paketin hinta on 72 € henkilö. Zugspitze tarjoaa mahtavia näkymiä ja sinne pääsee useita eri reittejä pitkin. Yksi suosittu reitti on 21 kilometrin vaellus Garmischista Zugspitzen huipulle. Vaellus kestää 10 tuntia ja tarjoaa upeita näkymiä Alpeilta. Me valittiin ajan säästämiseksi junamatka. Tämä rautatie on Euroopan 3. korkein. Eibsee-kylällä on vaihto hammasratas junaan, joka on välttämätön jyrkkyydestä johtuen. Huipulle pääsee 2 eri hissillä, Itävallan Tirolin hissillä ja Saksan Zugspitzen hissillä. Tähän meidän hissiin mahtuu 120 henkiä ja Itävallan hissi puolestaan pystyy nielaisemaan sisäänsä 100 ihmistä. Gondolihissi on moderni ja tukeva, mutta matka ylös on silti aika hurja, koska hissi kulkee niin korkealla ja nousee äärettömän jyrkästi lopussa. Maisemat ovat hienot jo hissimatkalla. Jyrkintä nousua lähestyttäessä rinteet ovat suhteellisen karun näköisiä.
missä voi seistä 2962 metrin korkeudella ja nähdä 400 vuoren huippua 4 eri maan alueella. Saksan korkeimmalla vuorella Zugspitzellä. Kirjaimellisesti Saksan ja Itävallan rajalla sijaitseva Zugspitze on helposti saavutettavissa kummankin maan puolelta, ja huipulla voi kävellä maasta toiseen. Hissimatka myös kannattaa kovasta hinnasta huolimatta, sillä Zugspitzen maisemat ovat ainutlaatuiset. Ylhäällä on molemmin puolin rajaa todella isoja ulkotasanteita ja terasseja, joilta on esteettömät näkymät jokaiseen ilmansuuntaan. Alaspäin katsellessa maisemat ovat valehtelematta kuin lentokoneesta. Horisontissa on peräti 400 vuoren huippua 4 eri maan alueelta, Saksan, Itävallan, Sveitsin ja Italian alueelta. Alpit tarjoilevat Euroopan upeimpia maisemia. Zugspitzen korkein kohta on 2962 metrin korkeudella. Aivan korkeimmalla kohdalla on kultainen vuoren huippuristi, jonne pääsee vain järkyttävän näköisiä tikaspuureittejä pitkin. Siinä ei ole kaiteita, vaan ennemminkin on kyseessä kiipeilyreitti tai todella hurja vaellusreitti. Se on vain pieni pätkä, mutta silti meille riitti ihan normaalit tasanteet Zugspitzen huipulla. Me vierailtiin Zugspitzen tasangolle hieman alemmas 1600 metriin. Se onnistuu näppärästi toisella gondolihissillä. Täällä voi kävellä pienen kierroksen ja tutustua omatoimisesti Zugspitzen jäätikköön.
Ensimmäinen nousu Zugspitzelle tehtiin vuonna 1820. Tämä merkittävä tapahtuma on dokumentoitu pienessä museossa, joka sijaitsee Itävallan puoleisella asemalla. Museossa on myös 3 kiinnostavaa videota. Toisen maailmansodan aikana saksalaiset räjäyttivät huipun pystyttääkseen tornin, josta voi ampua liittoutuneiden lentokoneita. Hissimatkan aikana on vain yksi vaijereita kannatteleva pylväs ja sen ohitus ottaa kivasti mahanpohjasta. With branches low like spiral stairs, we climbed into her maiden hair. You feel like you can really fly up there. Eibseen järven ympäri pääsee kivaa polkua pitkin. Lähtöpaikalla on muutamia kivoja ravintoloita. The wheels went up and got so near. My hand in his so patiently. We watched from our proud little tree beyond the little song. Palatessa todella hienoista maisemista meitä alkoi ahdistamaan paikan ahtaus. Vaikka oltiin maksettu 2 vuorokautta, niin päätettiin lähteä eteenpäin kohti seuraavaa kohdetta. Kiitos kun jaksoit katsoa tänne saakka. Nähdään piakkoin.